No niin, moi YouTube! Meillä on enää yksi kakku, koska tuossa välillä tapahtui outoja asioita. Kolmannes maailmasta. Siitä onkin jo pieni video. Ja mä sain Enderpearlin. Mä en tiedä mitä siellä tehdään. Heitetäänkö tää jonnekin vai? Heitäpä se johonkin tonne. Hei, kuka rikko jäbän tänne? Sä et oo enää jäbää! Mun piti rikkoa se, että mä pääsin karkuun empupikiä. Mä melkein sain. Kato mikä tossa on. Kato sun taakse, Viljami. Se on leivos Spideri. On mun mikistä loppu akku. Okei. Joo. Te voitte puhua. Tänne laitetaan ainakin tän latuuksiin nyt. Heitäpä se jonnekin. Jokin vuorelle. No. Empupin suuhan on se PlayStation L:kin. Se on videossa näkyy se. Niin? Mitä siitä? Sitäkin voi käyttää mikkiä. Voiko? Voi. Laitat sen kiinni vaan ja kumman lailla laitat kun laittaisit sen headsetin. Et menet sinne asetuksiin. Okei. Hei, kuuletteko te nyt mua? Joo. Okei, tää on nyt se. Tää kuuluu paljon paremmin kuin se toinen mikki. Kuuluuko? Kuuluu. Okei. Ainakin on kaikista noista hyvää, että mun päästä arvailla. Okei. No, mitäs tehtäis tässä jaksossa? Kuvaaks sä nyt? Häh? Jo kuvaan. Joo. Näitä mainaamaan. Pitäis tehdä uusi kaivos, koska tuo on aika huono. Hei! Hei, tämähän vuoret tässä niin on näitä tällaisia. Joo, tuolla on tuo. Täällä mä en se ravineekin tuolta. Joo, mennään sinne lavineeseen. Oota, mä laitan kaikki tärkeimmät tavarat pois. Joo, Okei. täytyy paistaa vähän toi kananmuoja, muuten yhtään ruokaa. Mulla on 2 steikkiä, 6 leipää. Mä teen rautapikin itselleni. Joo, meillä on jo monta. Mä teen rautapikin, mä en ota tota timanttipikin. Ei byksiä. No, mennään. Näytä missä se lavine on. Mulla oli valtavan tällainen pikkejä ja... Ruokaa muuten mukaan. Joo, mulla on jo tarpeeksi. Mä käyn hokkaa vähän. No niin, mennään. Mä hokkaan tässä samalla näitä possuja ja näitä. Okei. Mä otin sen kanan tuolta. Tuu. Mennään. No niin, näytä missä se on. Joo, se oli tuolla. Kaksi lammasta. Joo. Tässä meillä on kiva asutuspaikka. Oh. Oh, kato.
Kyllä ne on tehnyt tässä Minecraftissa nuo sateäänet. Sitten kun sä oot kauempana sitä sateesta, kun se on sellainen, niin että sit ne on aika realistiset mun mielestä nuo. Me ollaan suolla. Tässä on kukkoin täällä päin. No niin, Lasu. Muistaa puhutaan. Ei mä lauantaina kävin oli töitä niin paljon. Perjantai-päivässä. Meidätkö se vaikka Muuten, oliko se sun Ai hä? ollut tuomarina se? Häh? Meidätkö sä tuon sun Missä? kameran niin tauolla? Joo.